Joo. Sitten lähdetään Iosista pois ja mennään kohti Havarlia meidän planeettakierroksella. Mä oon siis oikeesti aika ylpeä, että mä keksin tän idean. Koska tää on oikeesti aika hyvä idea. Silleen niinku mä oon hyvin itsekriittinen, mutta aina välillä pitää silleen niinku taputtaa itseä olkapäälle ja olla silleen, että hyvin vedetty, hyvin keksitty. Joo. Kiitos. Suvi, rakkaani. Vaikka en tiedä, olisinko halunnut olla sinun rakkaani, mutta se on nyt voi. Pari täskiä jäi sinne, mutta se on niin sanotusti voi. Havarli seuraavana. Ja Havarlihan oli siis itse asiassa aika lähellä tässä. Joo. Tämä on itse asiassa oikeasti aika lähellä. Ja mä mietin, että pitäisikö meidän vetää Pfeifferi, tossa olisi kans. Noin toki on ehkä enemmän niinku Nexusta lähellä, mutta Sanotaan Pfeifferin tosta nyt ainakin. Ainakin niin aloitellaan tämäkin jakson pienellä planeetta tutkimisella, tai siis... Mä en edelläkään muista, mikä nyt on se niinku tarkalleen ottaen sana, se oikea sana. Et siis niin kuin siis niinku... Jos se olisi niinku meidän, niin se olisi niinku aurinkokunta, mutta mikä sen tavallaan nimi on, niin mä ikinä muista sitä. Black hole. Uskomaton. Musta aukko vaanimassa täällä. Joo. Mut niin, mä en tiedä, onko tää siis ollut heti alusta asti auki, kun mä rupesin miettiä, kun tää on niinku ihan ton Nexuksen vieressä, mut sit me ei olla kumminkaan käyty tää kertaakaan. Niin mä en tiedä ihan varma, että onko tää ollut niinku alusta lähtien auki. Anomaly on sensors. Tätä jotain. Satelliitin paholainen. Escape pod from the Asari Ark. Okei. Eli Asari Arkkel, mutta mehän ollaan siis kaikki arkit jo löydetty. Ollaan kaikki jo löydetty. Mä en tiedä minkä takia, tai siis millä logiikalla nää, kun tääkin on nyt, tai niinku monet näistä NS-nimettömistä planeetoista on nää H ja joku numerosarja. Et mihin se tavallaan niinku perustuu, et mikä on ensinnäkin niinku H ja tavallaan, et mikä logiikka siinä numerosarjalla sit on. Täälläkin on niinku... H479, H480, 461. Niin en tiedä. Tää on alumiinit talteen, vaikka me ei niillä varmaan, mä en tiedä. Tavallaan olisi ihan kiva noihin viimeisiin setteihin vielä ehkä craftata meille toinen pyssy. Mä en tiedä, lähdetäänkö me mitään armoreita ehkä craftaamaan. Mutta ehkä toinen pyssytön Thaanin kumppaniksi voisi olla ihan kiva. Saatais vähän jotain erilaista noihin sitten viimeisiin sessioihin. Et varmaan tavallaan tällä planeettakierroksella. Radioactivity. Kun on falloutti. Mitäkään mä olin sanomassa? Niin tavallaan, että näille planeettakierroksille, kun näistä nyt ei varmaan niin paljon nyt loppujen lopuksi tuota fighttaamista tuu, niin... Oi. Siistin näköinen kyllä tää musta aukko. Care black hole. Even at this distance, the black hole presents a risk on onboard ship systems. The accretion disk around it is composed of the remains of at least one solar system destroyed by the black hole's formation and gravitational pull. Sinne on vaan luikahtanut yksi solar system. Niin siis solar system, siis aurinko... Niin, aurinkokunta. Onko te sit silleen? En tii. Mutta joo, mustat aukothan on siis ihan super mielenkiintoisia. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Eikä pääse muuten mustasta aukostakaan. Joo, mutta se varmaan riitti meille. Hytetään noita myöhemmin ja hypätään Havarlille. Havarli on varmaan ehkä nopein meidän kierros ihan, no siitäkin, senkin takia, että se on niin pieni,
pieni planeetta, nopea tutkija, mutta tota, mä en muista, jäikö, jotain meillä jäi kyllä tänne, mutta tota... No, riippuu tietysti, jos on joku pitkä täski, niin, niin sit saattaa mennä aikaa, mutta tota... Joo, mun muistaakseni me tultiin Havarlia toisena. Tämähän on tavallaan se ton... Habitat 7, joka on periaatteessa se tutoriaalialue, sitten Yoshi on se ns. Pakotettu ensimmäinen paikka, ja sit tulee tavallaan se valinta. Valintakohta. Okei, pari täskiä meillä on täällä, kyllä. Mut joo, pari tota, valintaa, eli siis Havarli tai Voeldi. Voeldi ja tota... Kyllä mä mun muistaakseni Havarlille tultiin kyllä eka. Ja tänään me otetaan ihan selkeästi Jaali ja Bibi. Tää on selvä homma. Täällä ei päästä ajan nomadilla, mutta me voitais kyllä oikeesti vaihtaa ehkä meidän... Okei, joo. Hetkinen, tämähän on, eikö taas siis niin kuin käytännössä, tota, ei? Mulla tulee siis Mako tästä mieleen, ja tää on kumminkin ultra rare, niin musta tuntuu, että se on ehkä tarkoituskin Mako. Mutta tota, joo, me ollaan myös Voeldiin seuraavaksi, niin laitetaan tää jo valmiiksi. Entering atmosphere. LZ in sight. Joo, täällä ollaan Havarlilla. Havarlihan on siinä mielessä hyvin uniikki näistä kaikista planeetoista, että täällä ei tosiaan pysty nomadilla ajamaan ollenkaan, ja tää on siis tosi pieni nimenomaan sen takia, nämä alueet. Mutta tota, hyvin tavallaan, no periaatteessa pääjuoneen liittyy, mitä täällä oli pääjuoneen liittyy? Mutta joo, tavallaan tämän planeetan oma storyhan on ihan mielenkiintoinen, täällä on just tavallaan tämän niin kuin... Miten voi unohtaa rodun nimen ihan täysin? Ainoa, Angaran rodun tavallaan sellaista niin kuin lorea, just kun siellä on ne hermiitit siellä päällä, ja sitten täältä löytyi niitä vanhoja relikkejä just tavallaan, että miten se meni, että se, niin kuin se vähän tällainen niin kuin uudelleen syntymisjuttu oli kans siinä mukana. Niin, joo, mä siis tykkään tämän planeetan niin kuin näistä storyjutuista, omista storyjutuista kyllä ehdottomasti. Ja siis tavallaan edelleen mun mielestä niin kuin visuaalisesti ihan siisti niin kuin tämmönen viidakkoplaneetta. Että toki siis tosi pieni, et eihän tää sellaista ehkä niin kuin samanlaista tutkimusmatkailua ole, mitä monessa muussa. Mutta tota, meillä on Collect Plant Samples, ja musta tuntuu, että me ei kyllä tulla nyt näitä tekemään, joten vaihtoehto 2han oli siis se manifesto-homma. Niitä oli mun mielestä aika paljon. Paljon kyllä myöskin. Roekar manifestos on Havarlla. Mutta onko täällä siis niinku näillä mitään selkeitä lokaatioita? Ei. Eli nämä on vaan siis niinku täällä jossain. No tämähän tästä nyt tekee siis niinku hyvin hankalan. Tää tekee tästä itse asiassa hyvin hankalan. Mutta tota... Pitääkö meidän nyt lähteä vaan niinku pyörimään ja etsimään? Miten me voitais tietää? Pitäisikö mun niinku googlaa saman tien? Saman tien, että me ei vaan niinku ihan päättämänä täällä pyörit. Toki me nyt ei täällä planeetalla nyt sinällään hirveästi mitään muuta tehtävää. Tavallaan se voisi olla jopa silleen, en tiedä tarviko sitä ehkä keinotekoisesti tehdä. Miksei? Että tavallaan yksi jakso per planeetta. Yksi planeetta per jakso. Niin, ehkä me voidaan käyttää sitten aika täällä siihen, että me koitetaan etsiä. Oh, Siis me ei olla juteltu tälle vissiin kertaakaan. Siis täällä on vaan niinku kunnon tällainen stereotyyppinen texasilainen etelävaltioiden eteläosavaltioiden niin kuin Stetsoni päässä oleva
tyydy. Uskomatonta. Pystyy vaan olemaan tommoinen. Elävä stereotypi. Ah, typy. Joo, mutta tota, koska mulla ei ole siis niinku mitään hajua, että miten me voitais niinku tietää siis, että mikälaisia noi on. Me ollaan nyt siis löydetty vissiin. Niin, ja puolethan siinä periaatteessa oli. Puolethan siinä periaatteessa oli, niin tota... Niin, kyllä me ollaan niitä siis löydetty, koska siis niinku, että joo, okei, joo, vaikka tää on niinku pieni, niin tota, on se nyt vähän ehkä hakuammuntaa, jos niinku täältä pitäis vaan jostain kaivaa meille tota parit manifestot. Mutta tota, ehkä me nyt voidaan ainakin silleen hetki. Halo? Mikä juttu tämä? Joo. Scanner. It's either damage or... Mitä se sanoo? Jotain underpower. Pitääkö mä sanoa tähän power? Saanko se siitä jotain? Okei. Okay. Siihen tulee pari tollasta. Joo, siis okei, täältä lähtee itseasiassa. Joo, mä katsoin, että se ei niinku lähde mihinkään. Tämäkö siihen antoi jotain poveria vai? Oh, hyvin confused. Eiköhän se mene paljon pidemmältä. Joo. Siinä joku konteineri. Se ei ole mitään järkevää. Mutta tähän se vissiin niinku tuli. Joo. Okei. Okay. Tästä tulikin jälleen kerran Super Mario Andromeda. Minne me mennään? Älytön. Joo. Tämä on. Ja sit. Joo. Okei, miten me päästään sinne muka? Joo, koska siis sehän oli niinku tuolla, mutta tota... On täälläkin, joo, mä mietin, että onks täälläkin tää sit omat hypipompi... Hypipompi-platformit. No menennys. Kiitos. Siis tässä on ihan hyvä mobility tässä videopelissä, mutta aina välillä, jos tulee tällaisia tasoloikkaskenejä, niin... Välillä kaikki ei mene ihan niin smoothisti. Mut siis eikös tää siis tämmönen gravity-juttu, joka heittää mut johonkin toiseen? Niin, gravity well. Mikä juttu? Mikä juttu on tämä? Onks tää nyt joku niinku oma sivutehtävänsä vai mihin ihmeeseen meitä viedään? Jaha, tähän tuli sitten tämmönenkin vielä. Perus sudoku. No onneks tää on tämmönen hyvin simppeli. Mehän ollaan paljon vaikeampia kuin sudokuja kyllä tehty. Tämähän ei ole ongelma eikä mikään. Joo. Siihen tulee toi, tähän tulee toi, ja tähän tulee toi ensimmäinen, ja sit tähän tulee toi, ja siihen tulee toi. Halo? Meni väärin! Mikä juttu? Ei nyt voi mennä tommonen. Nyt voi mennä noin helppo sudoku väärin. Mitä mä tein? Halo? Mikä juttu? Häh? Mitä mä muka teen? Nyt on kyllä jotain.
on kyllä jotain hyvin hämmentävää meneellä. Ja onko mä kyllä laitoin silleen liian hätäpäissäni vahingossa kyllä vissiin väärin sitten. Joo. Näitä nyt täytyy olla oikein. Siihen mä luotan. Tähän menee toi ja tähän menee. Mun mielestä mä kyllä laitoin näin, mutta menikö mulla tässä sit jotain väärin? Sen täytyy olla toi ja sit toi on tossa, niin sen täytyy olla noin. Musta tuntuu, että mun saattoi ehkä mennä tässä joku väärin. Joo, uskomatonta. Uskomatonta, mutta totta. Okei, mutta nyt se näyttää niinku, siis tää on nyt joku ihan uusi oma tehtävä. Et kai me tehdään vissiin sitten tää, eikä mitään manifestijuttuja. Älkääpä nyt hyökkikö sieltä nyt. Mua ei kiinnosta taistella teidän kanssa. Niin joo, tässä oli tosiaan tää silta. Joo, tuollahan me mähistiin moneen kertaan. Ennen kuin saatiin tää silta, mutta miten edes helvetissä tonne nyt pitäisi sitten päästä? Älä nyt sano, että mun olisi muka sieltä jotenkin pitänyt mennä, koska sinne ei kyllä mun mielestä ollut mitään. Mutta ei kyllä täälläkään oo. Täällä on joku juttu. Siis minkä takia Havarlilla on pelkästään tällaisia, emme kerro missä asiat on suoraan, vaan etsityyppisiä juttuja. Nämähän nyt on ihan hanurista. Mutta miten tonne muka nyt sitten pääsee? Mä mietin, että onko pääseekö tosta tyyliin niinku yläpuolelta jotenkin. Mä mietin, että pitääkö mun niinku... Koska tässä nyt ei kyllä, alapuolelta nyt ei ole kyllä mitään, ne oli niin selkeitä platformit aikaisemmin. Tonne ei kyllä vaan niinku pääse. Mutta mä mietin, että tavallaan niinku, mä fast travelään tänne hermittimestaan. Toki mulle kyllä varmaan mitään hajua, että miten mä pystyisin sieltä hahmottaa, että ei tää kyllä näin voi mennä. Mutta kun ei siellä mun mielestä ollut kyllä mitään, aha. Nyt, ei kun niin, se oli toi, mä ajattelin, että nyt rupee... tietokone sanoo itteensä irti. Mut niin, no, tultiin tänne hermittimestaakin nyt sitten pyörähtämään. Mutta joo, sehän nyt... Ei se voi olla kyllä täältä mihinkään. Mä pystyisikö täältä jotenkin niinku hahmottaa sen suunnan ja sit hypätä vähän niinku sinne päin? Tää tuntuu kyllä niin hazardilta. Mutta mua kyllä jäi kovasti kyllä kiinnostaa toi. Toi, että kyllä mä melkein se... Onko se jopa itseasiassa tää suunta? Mitäs mä hyppään täältä alas? Okei, joo, se ei oo sallittu. Uskotaan. Tokihan mä siis täältäkin voisin mennä. Pitäisikö meidän mennä tuolla Gravity Wellin nyt alaspäin? Tää nyt ei ollut ihan niin selkeä chilli kuin toi Iosi. Tästähän tuli vähän tämmönen sekoiluseikkailu, mutta ei se mitään. Tuleepahan käytyy näitä paikkoja läpi. Ja tosiaan mitä vaan kanssa sanoin, että tämän pelin karttahan ei ole mikään ehkä informatiivisen. Ja sanotaanko, että mun muistaakseni eikö me ollut vähän ongelmia kyllä suoraan sanottuna löytää tänne tätä kiipeilyjuttu, että tavallaan kun kartasta ei pystynyt suunnistamaan yhtään mihinkään. Niin muistaakseni me oltiin vähän lirissä. Oltiin ehkä vähän lirissä paikoitellen. Mutta mikäköhän se suunta voisi olla? Se tuntuu, että se saattaa olla jopa, onko niinku tossa joku silti? Vai onko tää ees niinku millään tavalla samassa paikassa? Hei! Ei, mutta tästä pääs hyppäämään. Pääs. Helposti. Ei tehnyt edes tiukka. Niin kun mä rupesin miettimään, että onko tää edes niinku millään tavalla samassa paikassa. Kun tämä meidän uusi löytö.
Joo, mä katsoin, että täällä on ainakin käkhe, mikä me voidaan hakea, jos ei muuta. Joo. Ui saa! Ja mä vähän ehkä liikaa säikähin, että se oli vaan yksi hassu nulli flyer, eli flyeri. Ankaran kommento helmet. Joo. Joo, mä ehkä vähän nyt liikaa kyllä säikähin. Joo, mä en kyllä, tää jää nyt kyllä ehkä... Ei tää jää vielä mysteeriksi, koska mä kyllä vielä kokeilen tätä selvittää. Mutta tota, joo, mä fast travelään nyt tonne tavallaan, että mennään se gravity velli. Velli. Homma nyt uudestaan. Joo. Mut joo, mä veikkaan, että noin manifestot me kyllä nyt ehkä jätetään. Tää nyt on se, mikä me halutaan selvittää. Se oli siis, joo, tänne päin. Tossa oli toi plänttihomma. Oliko täällä viimeksi? Oltiinko me täällä puolella? Nyt rupes epäyttää. Rupes epäyttää hyvin paljon. Kun tossa oli tavallaan toi beissi. Ei me kyllä näin pitkälle tultu. Ehkä. Miten voi unohtaa? Okei, tässä oli vissiin se. Oliko tässä se? Joo, tässä oli tää ja sit se oli jossain tuolla. Koska tossa oli toi. Joo, näin se täytyy mennä. Tai kun mä rupesin miettimään, että tarviiko tälle tehdä vielä niinku tälle alkuperäiselle jotain. En mä usko. En mä oikein usko. Joo, kokeillaanpas nyt vielä. Vielä mennä tämä uudestaan. Joo, nyt yköisellä. Joo, helppo. Gravitevelli on vielä tallella. Otetaan sillä kyydit. Ja onhan täälläkin gravity velli. Häh? Missasinko mä tän nyt ihan siis oikeesti? Vai heittääkö tää vaan siis niinku takasin? Missasinko mä vaan siis ihan rehellisesti tän? Mä vissiin lähin niin nopeasti, että mä en tajunnut, että tähän tuli gravity velli. Noniin. No tuli vähän käytyä pieni havarlikierros ihan niinku oikeesti. Okei, täällä mä vähän arvelin, että täällä on varmaan vaan joku arkku. Mä olin oikeassa. Ihan siis supersiistit valot kyllä, täytyy sanoa. Mitäs meillä täällä on? No tämähän oli... No ei itse asiassa ollutkaan. 5 remnat. Mihin näitä remnat koreja nyt oikeasti käytetään? Niinku hetkinen. Siis niin, arkkite. Siis näähän on nimenomaan niin... Siis 5 oli täällä. Halo? Sitten täällä oli vielä tämmönen ultra rare. Joo, fusion mod of adrenaline. 100% on kill, recharge all active powers. Toikin on varmaan jollekin pillille ihan siis uskomattoman hyvä. Siis mä en pääse yli siis. 5. Ja eikö tohon siis liittynyt se joku tehtävä, että niitä piti kerätä? Mä muistanko mä nyt ihan, mä nyt sekoitan ne kyllä johonkin. Johonkin muuhun. Johonkin muuhun mä nyt kyllä noin sekoitan. Siis eikö niin, mä sekoitan ne näihin remnat datakoreihin. Niinpä muuten olikin, joo. Mut joo, mä en oikeastaan tiedä, että mitä noin remnat koreja siis niinku oikeesti. Eikö niin, remnat kore, remnat datakore. En mä tiedä, kai se on eri juttu. Joo. Mut siellä oli silleen niinku oikeesti jopa yllättävän hyvä revardi. Joo. Ihan silleen kiva niinku tässä vaiheessa vielä peli huomata, että kyllä tässä nyt sentään jonkun verran välillä vähän on tällaisia niinku, että tutkimisesta palkitaan. Koska onhan se tässä ehkä vähän sellainen ongelma tietyllä tavalla, että kumminkin puhutaan open world alueista ja näin päin pois, niin eihän tää peli ihan hirveästi ehkä palkitse tutkimisesta. Mutta joo, siellä oli itse asiassa oikeesti ihan siistit revartit, ja toikin oli siis ihan vaan tolleen sattumalta löydettävissä.
Ei ole turha reissu, vaikka ei saatukaan tehtyä mitään täskiä, mitä mä vähän ehkä lupailin, mutta saatiinhan me täällä kumminkin jotain uutta tehtyä. Ja pyörittyä. Siinä on joku vihu. Täältä löytyy, joo, okei. Okay. Historians believe much of our progress was spurred by such finds. We might benefit from collecting these artifacts. Joo, nämä on tällaisia. Tavallaanhan se on silleen ihan kiva, että peli ei kerro suoraan, missä nyt kaikki on. Se olisi myös tavallaan ehkä niin kuin, vähän niin kuin epäloogista, jos haluaa ajatella näissä realistisesti. Mutta joo. Ei mun ole hirveästi ehkä niinku inspistä alkaa täällä vaan muuten vaan pyörimään, vaikka edelleenkin tää on aika pieni. Ja tän tyyli se itseasiassa ei kyllä taida olla missään muissa planeetoissa. Että tavallaan se on selkeästi tehty vaan tätä varten, kun tää on tämmönen jalkasin kumminkin niinku duopul tutkittavissa. Vaikka ehkä vähän työmaa, mutta joo. Semmonen. Hyvästi jää havarli, johon tosiaan ei myöskään siis mitään outpostia laitettu. Laitettu myöskään, mutta joo, onhan tää kyllä siisti. Siisti planeetta. There's a go. Leaving Avaral. Bridge is yours, Pathfinder. Rider. Joo. Ja seuraavanahan meillä siis on Voeldi, jossa kuten mä mainostinkin, niin no tätä me ei varmaan, me koitetaan kyllä tää käydä tekee. Mutta täällähän meillä on tosiaan tämä, joka on siis ihan super pitkän aikaan, siis tää on ollut ihan, siis oikeesti niin kuin varmaan pisimpään, no ylivoimaisesti pisimpään ollut tämmönen niin kuin ei-täskitehtävä, mikä täällä on ollut. Ja sit tosiaan tää tehtävä kans, Longgate Dr. Kennedy on Voyant, ja sit meillä on kyllä täskeissäkin, meillä on ainakin se se beaconin juttu, mikä me halutaan kyllä tehdä, vai mikä se nyt oli, receiver, joo, niin se me halutaan kyllä kans tehdä Voyantilla. Voeldilla kyllä, eli siellä menee varmaan ehkä, me jäädään ehkä sinne tämän lopussa. Ja Voeldihan oli vissiin vähän eri puolella, joo, se oli tuolla. Siinä olisi yksi. Joo, näitä ei olla itse asiassa edelleenkään saatu auki. Joo, käydään tämä pikkasen tutkailemassa. Hypätään sitten kohti Voeldia. This might have been a larger system once before the scourge. As if we needed a better reason to document everything. Okei, joo, siellä on vähän scourgea. Joo, täällähän on vaan kolme vaan näitä planeettoja aika pienellä alueella. Tää on ihan täällä Scourgen rajoilla. This is certainly the effect of mass fields generated by the scourge. Joo, gravity is abnormally light. Toi on kyllä mielenkiintoinen toi scourge kyllä. Kyllä, koska mä en oikein muista, nyt meillä on tietysti peli on aika loppupuolella, mutta mä en oikein muista, että sitä ei mun mielestä ehkä missään vaiheessa jotenkin niin kuin ainakaan kovin kokonaisvaltaisesti kyllä selitetty. Ja se on kumminkin tavallaan level up sieltä. Ja se on kumminkin ei varsin niinku teema tässä pelissä, mutta iso elementti ja tavallaan mikä on niinku vaikuttanut täällä Helios-klusterilla kaikkeen kirjaimellisesti. Niin se on tavallaan tommonen jaalino. Mythical Angara Hero. Noniin. Täällä oli joku komeetta. Niin, mitäköhän mä sanomassa, en muista, mutta joo. Minkin semmonen iso ja tärkeä tarinaelementti. Manadiumia.
Joo, sit voidaan mennä koti Wildin. Tämä on itse asiassa jännä, että minkä takia meillä ei ole noita kaikkia vielä auki. Tai tavallaan mihin se liittyy, koska periaatteessa, niin onko se vaan sit niinku pääjuoneen etenemiseen liittyen? Et onko meillä kumminkin, kyllä meitä muutama steppiä tehtävä tässä nyt vielä on pääjuonessakin, mutta... Kohti Vueldia. Joo, no täällähän näitä tehtäviä näkyy paljon. Niin ja täälläkin oli arkkitehti. Tää itse asiassa varmaan oli ehkä se vaikein arkkitehti, musta tuntuu. Me taidettiin kuolla sillä kyllä. Kyllä selkeästikin ehkä eniten. Jaali pysyy ja sit otetaan... Otetaan vaikka se träkki sieltä. Miksipäs ei? Approaching the LZ.